mä oon triitis läpi, se ei pelattu, että mä kaavat sen pakkos mulle Venäjä, kun mä oon ajas kulunut. Ette tuleks pakki, teka ringis, että mä linnaa ajatuseksi, mä hotelli jätsin hokkusen ja tulin tätä jalksi otsimaan. Kuitti tänä vuotta läpi mundre. Pitkun riitä se rahvas, että ei pelata sen, missä pitu siinä on käymässä parhaan, ja se taas sinä oli porraks pitku heittää. Kyllä on teata! Se on! Ei mun ole praegu aega. Ma palun! Havari! Kus on Don Juan? Ta palub vabandada end. Ootan on juba asja olnud sulle seda. Hoolitse oma sõbrast, kes on haavatud. Halt! Kes on haavatud? Don Juan! Oh hei! Kas tõesti ole siin nii laulid? Mul on au! Mul on au! Mis ma näen? Ja mis ma kuulen? Manuel! Juan! Mis on, mis teile siin rahutuks? Või mis? Mu au on häda aust!